Rajavartiolaitoksen erikoisrajajääkärikomppania sijaitsee Imatralla Immolassa. Vuosittain palvelukseen astuu yksi saapumiserä heinäkuussa. Kaikkien erikoisrajajääkäreiden palvelusaika on 12 kuukautta. Koulutukseen hakeutuvilta edellytetään hyvää fyysistä kuntoa ja henkistä kestävyyttä. Erikoisrajajääkäri saa koulutuksen vaativiin tiedustelu- ja iskuosastotehtäviin raja-alueella. Kaikki erikoisrajajääkärit saavat vähintään aliupseeritasoisen johtajakoulutuksen. Jokaisen erikoisrajajääkärin koulutukseen kuuluu ase- ja ampumakoulutusta, siirtymämenetelmäkoulutusta, rajavartiointikoulutusta, erätaito- ja selviytymiskoulutusta, lähitaistelukoulutusta ja erikoisjoukkotehtävien taktiikkaa. Erikoisrajajääkärin pääsykokeet sisältävät muun muassa lihaskunto- ja koordinaatiotestin, reppujuoksun, uinti- ja sukellustestin, hiihtotestin sekä lääkärin tarkastuksen. Saavuttaaksesi paikkasi joukossa, sinun pitää ansaita se uudelleen joka päivä. Hakupapereita ja lisätietoja saat Raja- ja merivartiokoululta, sotilasläänien esikunnista tai internetistä www.raja.fi/varusmies.